Welcome to my corner. This is my corner. I will clean it. Yes, I will. Joo. Okei, mä otan teidät nyt mukaan, kun tässä olen. En mä tiedä, voiko sanoa kätevä emäntä, mutta emäntä kuitenkin, joka siistii paikat ja näin poispäin. Suurin osa näistä toki siis menee tiskikoneeseen, mutta tässä on tämmönen iso kakkuvuuta. Mikä? Kakkuvuota, juu. No siis kakku alusta kannen kanssa, jotakin. Joo, sit noitakin voisi laittaa. Näitä, mitä te rakastatte. Näitä. Tyhjiä maitopulloja. Tölkkejä. Pulloja. Joo. Siis pakko niinku vitsailla, koska mulle siis tuli YouTube-video. YouTube-video on siis kommentti, mitä mä en julkaissu, niin oli just sitä, siis vanhaa videoa. Mä en muista, oliko edes uudessa videossa noita. Mikä mulla oli uusi video? En oo varma. No joo, joka tapauksessa. Vanhempaa videon, missä mä kans touhutin tässä näin. Ja tossa näkyy noita tyhjiä maito... tölkkejä. Onks ne tölkkejä? Mitä nää on? Maito... pulloja? Maito... maitotölkkejä, joka tapauksessa. Niin niitä tankkeja. Niin tuli siis kommentti, että siivoo noi pojes. Niin... voin mä siivota, mutta ei ne tosta lähde mihinkään, koska ne on siinä aina ikuisesti. Ollaan tämmösiä, että niinku välillä, että ei anneta kommenttiin haittaa. Mut joo, nyt olisi tarkoitus vähän laittaa tavaraa, jos vaikka sais tänään pyöriä. En mä muuten usko, että tänään saadaan pyöriä, koska toi emme täyteen. Ja veitsi meinas sama tie lähtee, koska mä laitoisin vähän väärinpäin tuohon. Se ei lähde. Ei lähde lentoon. En tiedä, näettekö mua. Ai niin, sulonkin jutut vois ottaa. No. Ja mä oon vielä siis semmonen, kun mä käytän tota tiskikonetta. Niin kaikki täytyy laittaa sillä tietyssä järjestyksessä, koska muuten se ei vaan toimi. Ei. Mulla on siis tietynlainen, miten nämä pitää asetella, koska muuten se ei toimi. Ei mitenkään. Pistetään sitten nämä isot nyt tohon. Mutta ensiksi tosiaan tämä ylimääräisestä puhtaaksi, jonka jälkeen voimme aloittaa tiskaamisen. Joo. Sitten mä tuun vähän tähän lähemmäs katsomaan, että mitä mä olin ajatellut höpöttää teille. Siellä olisi ulkona siis ihana aurinkoinen keli, mutta tällä hetkellä siellä on siis niin helvetin kuuma. Tiedättekö sen tunteen, että kun tulee, tiedättekö nämä kevään ensimmäiset oikeasti niin kuin kuumat päivät, niin ne on niin kuumia, että sä et kykene olemaan siellä, siis niinku tietystä kellonajasta niinku toiseen. Niin sä et vaan kykene olemaan siellä, se on niinku liian kuuma. Mutta kun toi sama lämpötila olisi joskus syksyllä, niin se on vaan niinku, että täällä on ihan vitun kylmä. Mistä johtuu? En tiedä. En tiedä, mutta jostain se johtuu. Joo, nyt laitetaan... ei laiteta siis pois, vaan laitetaan vähän paremmin. Koska meillä kuitenkin kiarat jotain, niin on kiva laittaa näin. Eli tyhjät maitopurkit avataan, laitetaan tähän kaurahiutalat pakettiin. Ja sit vaan, kun tulee tarpeeksi noita, niin ruvetaan niitä sitten täyttämään. Tässä nyt olisi tää... mä en muuten tykkää tästä, kun... tiedättekö? Se uusi asetussysteemi. Että siis... oho, valo. Valomerkki. Siis tämä näin, että kun... tätä ei saa... tai siis kyllähän sen saa irti, kun sen kun vaan... tiedättekö, suurella...
raivovoimalla revit sen irti tai käytät saksia. Jos et halua käyttää voimaa, niin käytä saksia. Niin tota... Ja ymmärrän kyllä, mihin tämä menetelmä, siis miksi näin on, mutta tämä on ihan perseestä. Näin, sanoin sen suoraan ääneen. Se on perseestä. Siis tietyissä kohti, että kun kaadat tota, niin siinä täytyy olla hyvin hyvä taituri, että sen saa laitettua sillain hienosti, ettei se ole niinku joka puolella. Ja tässä näin meillä on nyt siististi nämä maitotölkit, maitopurkit, mitä he nyt ovatkaan täällä kaurahiutalle paketissa. Ja se menee tänne näin, tänne, missä se on aina, ikuisesti, ihan joidenkin henkilöiden kiusana. Ei se nyt kyllä oikeasti ole, mä vaan tykkään siis pitää niitä tossa. Voisin mä niinku jo viedä ne aina tonne toiseenkin paikkaan, mutta ne on tossa järkevämpiä, kätevämpiä ja ihan mitä tahansa. Ja näin poispäin. Mut joo, kuitenkin ulkona ihana keli. Tähän huljutettaa, mä en nyt tee tälläin näin nopealla sydämillä. Ja no, tähän tälläin näin ja näin ja tollain noin vaan. Ihan tälleen vaan. Joo. Mut juu, et ulkona on kiva keli, mut kun siellä ei tosiaan voi tällä hetkellä olla, niin mä ajattelin, että mikä sen kivempaa sitten, että mä tuun tässä vähän touhumaan ja hupisee teille, kun kaiken näköistä kuulkaa tapahtunut. Mä oikeesti ei oo siis tapahtunut yhtään mitään, mut mä nyt ajattelen, että kaiken näköistä on tapahtunut, että... Joo, siis mullahan on elämä siis oikeesti niin tavallista, niin tylsää, että ei mulla siis tapahdu juurikaan mitään. Että tota, et jos mua sen takia kattoo, että täällä niinku tapahtuisi kaiken näköistä ihmeellistä ja tämmöistä, niin voi sanoa, ei kannata kattoa, koska täällä ei tapahdu mitään. Tää on ihan tavallista nelikymppisen helvetin tylsää arkea, missä mä, niinku miettikää, mä nyt olen tässä keittiössä tiskaan. Yritän tiskata ja höpöttelen teille. Tää on hyvin ihmeellistä arkea kyllä. Niin joo, siis ei kai. Ja jos ette vielä ymmärrä, niin mä siis vitsailen tässä. Jotenkin ärsyttää sekin, että kun täytyy aina sanoa, että milloin vitsailee ja milloin ei. Kun tuntuu, että aina ei ymmärretä sitä, että milloin joku asiat on vitsailua ja milloin ei ole. Et mulla on aika usein kyllä semmonen niinku tyyli, että tykkään vitsailla, tykkään hassutella. Kaikki ei sitä tykkää, mut annetaan se silti ihan kaikille mahdollisuutena, että okei, ei se mitään, sä et tykkää. That is fine. Niinku ei kaikkiin ei tarvitse tykätäkään, kaikkiin ei oo pakko tykätä. Ja näin poispäin, miksi mä muuten tiskasin tämän ensiksi enkä tota. Kun mä en siis saa tätä tänne. Todellakaan. Siis saa, mutta se on niinku, joo, en saa. Juu, en saa. Mihin mä pistän tää? Voi se olla pakko laittaa tohon. Mut joo. Et siis kuitenkin kun, niinku et, mun elämä on ihan siis tavallista. Meillä ei ole lapsia, mulla ei ole kauheasti mitään, tai no siis on mulla jotain harrastuksia, mutta en mä kaikkea halua niinku edes nettiin laittaa. Ja ylipäätänsä kaikkia ei laiteta nettiin. Et ihan niinku suosittelen kaikille, jotka tekee siis somea, että älkää laittako kaikkia nettiin. Älkää tehkö sitä virhettä, kun minä tein silloin nuorempana. Et kerroin vähän ehkä avoimesti, mutta mä tosiaan mä tykkään olla avoin. Et ei siinä mitään. Ja siis minä itse tykkään seurata siis tavallista siis arkea, ihmisten arkea siis niinku YouTubesta. Tai niinku somesta ihan ylipäätään se niinku katsella, että mitä toiset tyypit on tehnyt. Et mä tiedän sen, että mä sanon niinku oma elämääni tylsänä, mitä se kyllä mielestä edelleenkin on. Mut joku toinen saattaa silti tykätä siitä, kun mä tässä näin tiskailen, tai siis koetan tiskata ja samalla höpöttelen niitä näitä noita. Ja mun lunttilappu on tuolla pitkällä, enkä mä todellakaan näe mun pikku harakavarpaita lukee näin kaukaa. Voi, jos mä tuun vähän lähemmin. No nyt mä näkisin. Mut joo, tässä näin hyvin siististi tiskataan. En mä tiedä mikä mulla on, kun mä oon näin tämmönen, että haluan oikein hassutella ja hupsutella. Koska mä tiedän, että joku varmaan ottaa tämänkin ihan tosissaan. Mut joo,
Mut niin, että siis mä tykkään seurata siis ihmisten siis arkea. Siis se on oikeasti kiva katsoa YouTubestakin porukan siis niinku näitä siis arkipäiviä. Siis okei, mä tiedän, että et joillakin on elämässä paljon kaikennäköistä touhuamista ja menemistä ja näin poispäin, mut ei se tarkoita, että kaikilla on. Että se minullakaan ei todellakaan ole mitään niinku menemistä joka päivä. Tai siis, no miten se nyt ottaa. Mä en siis kaikkea, niin kuin mä sanoin, kuvan niin someen enää tänä päivänä. Että aika paljon mä jätän sieltä pois. Niin tota... Mutta olis kiva. Että olis siis oikeesti kiva niin kuin pystyä niin kuin näyttää sitä elämää niin kuin vähän enemmänkin. Mut se ei kannata. Että joskus kun mä katselen jotain YouTube-videoita, siis toisten tekemiä YouTube-videoita niin kuin omasta elämästänsä, päivästänsä ja tällä, ja mä kauhistelen sitä, että miten se uskaltaa kertoa ja näyttää jotain tommosia, kun mä ajattelin, että en minä ainakaan uskalla, en tänä päivänä, kun mulla on kerta niin kauheat vihaa ja porukat niskassa, niin ei näitten kanssa uskalla näyttää enää tänä päivänä kaikkea tämmöstä. Joo. Mistäs mie sit vielä kertoisin? Ai niin, no kerrotaan nyt sitäkin, kato, kun mä olen tämmönen 40 vanha akka jo. Niin tota, mulla on sit kaikennäköiset krempat ja krempöt. Mä ajattelin silloin aikoinaan, silloin 39-vuotiaana, että ei mulle mitään tule, kaikki on kuulee niin, että 40-vuotiaat tuli ja puoli vuotta siitä eteenpäin, niin kun tuli kuulee kaikennäköiset krempat ja krempöt, kuulee, vai voi vaan kuvitellakaan, enkä mä oon kaikesta edes päässyt vielä eroakaan. Niin kun hyvin meni. Ei oo vielä 41, niin kaikki krempat tuli. No joo, mä en voi pohjustaa sillä tavalla, olenhan mä näistä nimittäin jo puhunut. Mullahan oli siis lavat, tai siis toinen lapaluu ihan jumissa. Se menee aina silloin tällöin, että se ei ole mitenkään niinku, siis uutta mulle. Että täytyis, ottakas vähän kun tää on tämmönen, tää mikko, että tää välillä vähän tipahtaa. Joo, miettikää, tää tipahtaa mun päät sillä vaan, näin. Niin, tota, toi lapaluu on aina ollut siis semmonen, että se välillä siis kremppaa. Sitä pitäisi jumpata enemmän, mutta vaikka sitä jumppaa, niin se saattaa siltikin tulla. Ja sitten mä oon myöskin puhunut näistä ihanista menkkakivuista. Ainakin Insta-puolella olen mielestäni puhunut. Niin tota... Niin. Niin siis mulla on ihan tajuttomat siis oikeesti siis alavatsakivut. Ja ne ei edes aina ole silloin, kun on menkat. Ja joo, asiasta on käyty gynekologilla, joten ei tarvitse, en tarvitse sit neuvoa tähän suhteena näin, että asiaa on tutkittu. Ja siellä oli kyllä jo pieni niin kuin siis pelästys vuostakaperin, mikä sitten aiheutti no, stressiä, pelkoa, mietityttää ja kaikkea tämmöistä. Ja tota ja, mut juu, et oli siis kaiken näköistä ja tosiaan ilman siis kuukautisia, niin oli myöskin kuukautiskipuja. Kunnes sitten tuossa vähän aika takaperin totesin, että teen tota, että otan magnesium lisää. Siis ihan tavallista, voitte ehkä nähdä sen tuolla, tuo purki tuolla, tai siis purki tuo paketti ja tuolla on toinen ja tuolla on kolmas. Niitä on monta. Kyllä. Mut joo, siis että rupesin ottamaan magnesiumia lisänä, kun ajattelin ensin, että ei mulla voi mitään magnesium niin puutetta olla. Tai puutetta, no joo. Niin tota okay, niin ajattelin, että okei, otetaan nyt sitten magnesiumia lisänä. Ja tälläin. Ja tiedättekö mitä? Kaikki kivut, no okei, kaikki, mut siis nämä menkkakivut, ne lakkas. En nyt tiedä sitten, että onko sillä mitään tekemistä ton magnesium lisän kanssa, mutta se nyt on siis ainoa, mitä olen siis muuttanut, lisännyt, tehnyt uutta ja näin poispäin. Niin tota, niin, en tiedä. No joo, mutta nyt kun siitä vähän niinku päästiin, niin tuli toinen kremppa tilalle. Et universumi on mulla vaan sillä tavalla, että haista sinä pizza paska, et pääse todellakaan mistään krempoista eroon. Joo, se sitten pisti mulle ton, no, siis piriformis. Perse siis käytännössä ottaen leikkas kiinni. No en mä tiedä, voiko sillä sanoa, mutta siis ottakaapa nyt hetki siellä ruudun toisella puolella, niin minäpä kerron.
nyt ei ole siis paras mahdollinen paikka laittaa noita, mutta ne on nyt siinä. Ja kukaan ei saa siitä valittaa. Niin. Mä teen tolleen. Sit. Mä otan tämän. Ja sit mulla oli itse asiassa toi toinenkin ajatuksena, että mä olisin voinut ottaa. Joo, se on jenkä. Niin, persen lakas kiinni. Siis niinku, mitäs mä nyt näytän tää teille? On, niinku siis täällä, siis pakaran, siis alla, takareidessä, on siis semmonen, mikä kipeytyy. Siis semmonen kohta, mikä kipeytyy ja pistää esimerkiksi jalan vähän niinku puutuneen tuntuseksi. Tai ei nyt ehkä ihan puutunut, mutta se on, niinku, se on siis kipeä. Ja älkää antako haitata, mä menen tänne vähän putsaamaan. Mut niin, että se on siis kipeä. Ja jos mä istun liikaa esimerkiksi, no, koneeni ääressä, tiettäkö, istuen, niin, mikä on siis vähän ikävää, koska mä tykkään istua niin paljon, niin niin se on vähän ikävä juttu, kun se siis tekee tuota. You know, kipeytyy ja näin poispäin. Niin ei todellakaan ole mikään kiva juttu, mutta se on siis nyt tällä hetkellä tosiaan universumin päättänyt, että se on nyt tämä seuraava juttu, mistä hän minua rankaisee, niin mä oon päivällisesti. Nyt mä tuun tän lähemmäs teitä. Kattokaa nyt, kun mä tuun lähemmäs. Näin. Anteeksi nyt, mä oon tämmösellä vähän hassuttelutuulella, mutta mä olen vaan hyvällä tuulella. Ei siinä mitään sen ihmeempää, mikä on ihan hyvä. Koska varmasti mahdollisesti huomenna mä saatan olla huonolla tuulella ja totean, että hästäkää paska kaikki. Joo. Mutta juu niin, toi piriformis on nyt sitten tällä hetkellä. Se ei nyt taas oo niin pahana, koska mä olen venytellyt sitä, niin se pikkaisen siitä nyt sitten on ilmeisesti tykännyt. Kun löysin netistä ton ohjeen, mikä niinku sanottiin, että auttaisi siihen, ja se on ollut kyllä ihan ok. Et jos joku niistä venytysohjeista on vähän ehkä huonoja mulle, koska mulla on niin massiiviset reidet, siis jalat, koska läskiä, niin niiden tekeminen on pikkasen haastavaa. Niin pystyn tekemään, mutta kuitenkin, niin kuin mä sanoin, haastavaa. Joo, mutta kuitenkin niin nyt on ollut sitten pari päivää sillain, että se kiputuntemus, se ei ole siis ihan mitään semmoista niin kuin pahaa kipua, mutta kuitenkin semmoista, että en tykkää kipua. Niin poispäin, niin kauhean kun mä sain jo tehtyä tämän, niin mitäs mä nyt sitten teen, kun mä ajattelin niin, että mä oon tässä meidän höpöttele teille vaikka kuinka kauan. Nyt mä sain tehtyä tää. Mä ainakin suurin piirtein sain tehtyä. Niin joo. Sitten tuossa oli muuten Instagramissa, niin kun mä Instagramin tuossa mainitsin, niin mulle tulee ihan hitosti sinne näitä ulkomaalaisia yhteistyötarjouksia. Ja mä en siis niihin vastaa millään tavalla. Et mä vaan poistan ne. Et yhden kerran mä katoin, kun oli tullut siis urheilu, sellainen urheiluvaatemerkki. Siis joku, mistä mä en ole edes niinku kuullutkaan. Haluaa tehdä minun kanssa yhteistyön. Ja kun mä menin katsomaan sitä, niin heillä pieni koko XL. Mä olin nyt, nyt ei ole joku tehnyt oikein niin tutkimusta kunnolla, kun minulla ei todellakaan mene mikään XL-kokoinen. Ja siis mä vielä tarkistin sen, että ne XL, heidän XL-mittansa, niin kuin nämä siis mitat,
housujen mitat, paitojen mitat, niin jo ei todellakaan menisi. Tai no paita varmaan menisi suurin piirtein mulle, mutta siis housut ei todellakaan, koska mulla on tämä iso persus, niin se tarvitsee kuule vähän niinku ekstra niinku levitystä, että sitten mahtuu. Mm. Mut joo, siis mullahan siis tulee näitä siis tosi paljon. Siis päivässä varmaan, mitä? Pari kolme. Niin tota, okay, mä vaan poistan, et en mä edes vastaa niihin mitään. Mutta esimerkiksi Sheiniltä tuli taas tossa joku aika sitten sähköpostia. Hei, me haluttais tehdä sen kanssa yhteistyötä. Niin mä olen nyt heille vastannut, et kiitos, mut ei kiitos. Et mulla on heiltä nyt niinku ihan yhteistyökokemukset. Ja totean, et never again. Et en oikeesti siis, en tarkoita nyt mitään sitä, että kun se on sitä ultrapikamuotia, että se on niinku, ja sit nää... Mitä? Ekologiset, eettiset arvot, sun muut tämmöset, en nyt tarkoita sitä, vaan siellä oli siis kaikenlaista muutakin ongelmaa, niin mä en mä rupea siihen enää. Et mieluusti mä ottaisin niinku yhteistyöhön, jos mietitään niinku vaatepuolta, niin jotain suomalaisia tekijöitä, tuoda heitä niinku, tiedättekö, ylös tietoisuuteen ihmisten, suomalaisten ihmisten. Et itsekin pyrin siis suosimaan suomalaista, aina se ei tietenkään onnistu, et esimerkiksi housut ei todellakaan onnistu suomalaisella. Et ostasin siis suomalaiselta, niin tota, mikä on siis ikävää, mutta siis ne. Mutta kuitenkin niin siis tekisin siis suomalaisten yritysten kanssa yhteistyötä, ja vaikka joku tyyli jorssi tai joku tämmöinen näin, niin että et mieluummin siis jotain, olen ihan märkä, niin jotain siis tämmöistä kuin mitään Shein'iä ja tämmöistä. Että tota, koska siis siellä on kaikkia muutakin kuin vain se, että he tekee niitä ultrapikamuotisysteemiä niin tämän tämmöistä. Et siellä on siis kaiken näköistä taustalla muutakin, minkä takia itse en enää iinä tekisi heidän kanssansa yhtään mitään. Nyt mä vaan mietitän sen, että mitä mä voisin tehdä, kun mä oon siis kaikki tehnyt. No ton mä voisin kyllä itse asiassa siirtää toho. Toi voi nyt olla vaikka tossa sama se sitten. Mut toi saa auto sanoa. Joo, sitten tossa oli muuten, että mietin yhtenä päivänä, että mun täytyy tehdä mun hiuksille jotain. Siis tarjotaan tätä, näitä hiuksia. Siis katsokaa nyt kuinka pitkät nää nyt ensinnäkin on. Näin pitkät. Joo. Niin tota, että mitä mä niinku tekisin näille? Että en nyt oikein itse tiedä tällä hetkellä, että mitä mä tekisin. Siis sen mä tiedän, että mä en halua värjätä näitä. Mut et leikkaanko mä lyhyemmiksi nää vai mitä mä teen? Et mulla on vähän semmonen, että mulla tulee yhtäkkiä semmonen innostus, että nytten mä haluan tehdä jotakin hiuksille. Niin siihen ei oikein mitkään ajanvaraukset sitten riitä. Mutta täytyy nyt vähän miettiä ja katsoa, mitä mä nyt sitten teen. Ai niin asiasta, mutta viidentä mä voisin ottaa itselleni sitä magneesiumia, koska mä en ole vielä ottanut. Mä otan siis aamun illoin. Mitäs hän ottaisi? Mä haluan ottaa tota. Niin kuin mä sanoin, meiltä löytyy kolme eri. Siitä voi sit valita, että minkä haluaa ottaa. Et tää on yksi, tää on Lidlin. Sitten nämä kaksi mä olen ostanut tota ihan jostain K-kaupasta. Tässä on tämmöstä niinku jauhejuttuu. Ja tässä oli muistaakseni 300 milligrammaa sitä magnesiumia, et aika paljon. Ja tässä oli... Ootappas. Niin kahdessa tabletissa niin 375 milligrammaa tässä. Siis kahdessa tabletissa. En osaa laskea, mitä se on yhdessä tabletissa. Laskekaa te mun puolesta. Mutet noita mä siis vaihtelen, että mitä otan milloinkin ja näin poispäin. Että tota... Ainakin kun olen ruvennut ottamaan tätä aamuin illoin, niin ei oo siis alavatta krampannu, mikä on ollut siis oikeesti tosi kivaa, koska mä siis olin alkuvuodesta esimerkiksi niin kuin muutamina päivinä sillain, että oikeesti sattui niin paljon, että en mä halua lähteä niin kuin siis täältä minnekään. Mä olisin voinut vaikka Hennallekin mennä. Ja yhden kerran mä muistelin senkin, että mä jouduin Hennalle laittamaan, että en mä pysty tulemaan, että mä en ole nukkunut viime yönä yhtäkään niin kuin silmäystäkään, koska on sattunut niin paljon, niin... Tämmösiä se teettää, kun on nainen. Niin.
Mutta tämän jälkeen, kun on näitä ruvennut juomaan, niin tosiaan ne krampit on vähentynyt. Ja kaikki muukin on tasottunut. Niin en sitten tiedä, että onko mulla tosiaan ollut joku magnesiumipuute vai mikä ihme juttu se sitten onkaan. Mutta kuitenkin. Nyt mulla on hyvä fiilis olla, joten ehkä varmaan jotakin. Joo. Sitten mä oon tässä muuten, koska nyt on siis, no, nyt on vielä teknisesti kevät, mutta siis kesä tulossa. Ja mä tossa joku aika sitten itse asiassa kirjoitin kirjeeseen, siis kirjeystävälle, siis pitkälle tuttavalle, näin sanotusti, niin siis sanoin hänelle siitä, että ei ole vielä tullut sitä semmoista, että haluan ostaa itselleni jotakin, siis vaatetta, siis mekkoa tietenkin mun tapauksessa. Mutta nyt se tuli, että mä tiedän, siis mulla on siis 3 mekkoa, mistä mä olen kiinnostunut, innostunut. Tai se yksi oli siis itse asiassa niinku ihan vaatemerkki, suomalainen. Että siellä ei nyt ole varsinaisesti niinku te tiettyä mekkoa, mitä mä haluan, mutta mä haluaisin sieltä merkiltä mekon, niin tota, niin. Niin mä olen nyt vähän 3 vaiheella, että mikä näistä mekoista nyt sitten olisi se semmoinen. Koska viime vuonnahan mä en siis teetin itselleni sen pellavamekon. Ja mä olin vaan niin kuin, että okei, sillä mennään. En ole muuta kauheasti käyttänyt, koska mä olen taas semmoinen, että kun mä saan jotain ihania mekkoja, niin mä en sit käytä niitä. Mä oon semmoinen, niin kuin, että käytän mahdollisimman vähän, että se sitten myöskin kestää kauemmin, koska no, esimerkiksi tämäkin on tota, siis suomalaisen tekemä, Palmiinan tekemä siis tota, mekko. Mutta tää on jo niin kulunut ja kauhtunut, niin tämä on mulla nyt kotipaitana. Joo, mä voin siis kuvata sitä niinku, tässä, kun mä käytän. Mutta, niinku, ja voin tämän kanssa periaatteessa mennä ihan siis kauppareissulle niinku, tällä, et ei siinä mitään. Mutta kuitenkin pääasiassa tämä on siis jo kotimekko. Koska siis tää on, no, mitäs mä nyt näytän? Mä kävin vähän maalaamassa, niin tota, siihen tuli maalia ja se maali ei lähde pois, niin siinä mielessä tämä on nyt sitten. Ja tää on siis tosiaan, että jos tähän vetäisi jonkun siis semmosen värisysteemin taas päälle, niin ehkä se olisi ok, mutta koska tässä on maalia. Joo, minä tiedän, olen ollut tyhmä, mutta ei voi mitään. Mut siinä on maalia, niin en mä lähde tekemään tällä enää yhtään mitään, mä vaan pidän tätä kotimekkona. Ja tää on muuten ihan hemputin hyvä kotimekko. Mä tykkään tästä. Että on sillain siis. Mut siis pointtina, että mä käytin tätä siis tosi paljon, niin se sitten näkeekin, että on tosi paljon käytetty. Niin pointtina vaan sitä, että sen takia minä vältän ihanien mekkojen käyttöä liikaa, että ne varmasti sitten kestää mulla pitkään. Niin tota, niin täytyy nyt sitten katsoa, että miten minä nyt sitten näitten tai siis tämän uuden mekon kanssa. Mutta tekikö se siitä? Niin uuden mekon kanssa, että, tota, että mitä nyt sitten teen, että minkä näistä 3 nyt sitten otan, koska mä ajattelin, että kyllä mä nyt haluan jonkun mekon itselleni ostaa, koska niin kuin, no, kesä ja näin poispäin. Enhän mä siis mitään varsinaisesti siis tarvitse, tiedättekö, niin kuin uutta mekkoa, mutta tota, Pia tarvitsee uuden mekon! Ei sen takia, että tarvitsee sen, vaan sen takia, kun se vaan haluaa sen. Just näin. Että tota, en siis varsinaisesti tarvitse, mutta kuitenkin tarvitsen. Oikeasti mä vaan haluan uuden mekon, ei siinä mitään. Okei. Mä hei näytän teille. En mä viitti olla koko ajan tässä kulmassa, joten mä käännän teidät toisinpäin. Pikku hetki. Olisiko tää hyvä? En tiedä. Katsotaan. Olisiko tää hyvä? Ehkä vois vähän nostaa. Olisiko nyt hyvä? No mä oon ehkä vähän tumma, koska kohtaa, mut eikä se mitään. Eikä. Hyvä, kun tuolta tulee valo ja tuolla on ihan pimeä. Hyvä. Joo, nimittäin. Mä otan vielä mun muistilaput. Pieni hetki.
Ja juomani. Mä otan mun juomani kans. Koska mulla jäi tämä vielä kesken. Ja mikä sen kivempaa? Mä voisin toki hakea. Ei, mä laitan tonne. Siis tää on just tätä näin, mä haluan ottaa teidät mukaan tähän mun kaikkeen suunnitteluun. Eli vedetään täältä nyt kaikki, siis aivan kaikki näistä valoista päälle. Näin. No toi ei varmaan mitään auta. Niin auttaisko tämä? Kertokaapa te. No on se nyt valosampaa, joten mennään tällä. Tää on ihan hyvä, eiks mä? Joo. Mennään tällä. Ja siis tämä ei ole mikään, siis tämä on just sitä, mitä mä haluan videolla näyttää, eli just sitä toimintaa ja menoa ilman mitään ihmeempää leikkauksia. Tiedättekö, että leikkaisin siis videota, että tästä poikki ja sit jatkaa vaan, mitä mä olen toki tehnytkin, mutta mä tykkään tämmöisestä. Tää on jollakin tavalla, mitäs mä nyt sanoisin, luonnollisempaa jopa. Mut niin, sit rapsuttaa vähän päätä tuolta noin tolle. Joo, hyvältä tuntuu. Tää on mun huumoria. Yrittäkää kestää. Mut joo, hei, mä haluan näyttää teille. Mä löysin nimittäin tossa, kun mä jossain kohtaa etsin patterille korvaajaa. En löytänyt siis varsinaisesti korvaajaa, mutta on nyt taas vaihtanut sitä nokkoon. Että juon nyt taas tällä hetkellä vähän enemmän nokkoa, koska tykästyin taas ananaksen makuun. Ehkä se on tää kesä, en tiedä. Mutta löysin myöskin halvemman siis juoman. Et jos mä haluan, oho. No se sanoikin itse sopivasti irti. Mitä? Miksi kaikki valot on mua vastaan tänään? No ei voi mitään, ehkä se herää sieltä vielä. Mut niin, löysin siis halvemman energiajuoman. Ja kun mä olen siis tykännyt tosta patterion siitä omenasta, niin mulla on nyt esitellä teille tämmönen. Eli tämä on siis, mikä tää oli, clean. Oota nyt. Clean Saved omena. Tää maistuu tosi mukavalta. Oon itse tyhjännyt tästä. Siis ei tietenkään maistu siis samalta kuin patterin omena. Anteeksi. Sieltä tuli röyhy. En editoitte pois. Saatte nähdä mun röyhyjä enemmänkin, koska siis tossa kun siis se nyt johtuu tästä, kun tässä on näitä happoja. Happooppis tää röyhy tämä. Mut niin, löysin tosiaan tämän ja tää on tosi siis hyvänmakuinen omena. Kun mähän maistelin moniakin omenan makuisia, mutta ne oli kaikki sit semmosia liian esanssisia ja niinku tämmösiä, että ne ei maistunut. Siis okei, joo, maistu omenalta, mutta ne oli sit saa semmosia just niinku liian teko omenan makuisia. Että tää maistuu ihan kivalta. Tässä nyt ei ole sitä, kun se patterin omena, niin sehän on semmonen sour omena. Niin mitä ei tietenkään semmoista ole, mutta tää on aika lähellä ja tykkään, ja tää oli, no, halvempaa. Niin mä ajattelin, että mä varmaan jatkossa nyt juon tätä ja sit sitä nokkoa. Et mulla on jollakin tavalla ehkä nyt tuli pikkasen patteryyn sillä tavalla, että niinku, vähän niinku ehkä kyllästyminen, mutta myöskin se, että mä tartteen halvempaa energiajuomaa, koska ei oo yksinkertaisesti varaa nyt ostaa 3 euron energiajuomaa. Joo, ja sitten mulla on siis täällä paljon esiteltävää teille, nimittäin. Nää tuli jo siis jo hetki sitten, mutta koska mä en oo esitellyt niitä teille, niin mä haluan näyttää. Siis kattokaa, miten ihanat villasukat mun ystävä teki. Hän on siis mun siis kirjeystävä, mutta toki myös ihan ystävä, että olemme nähneet ja näin poispäin. Niin et nähdäänkin varmaan tässä taas nyt kesällä, luultavasti. Ainakin mä toivon niin, että nähdään. Mutta siis hän teki tämmöset, kun hän siis teki mulle siis aikaisemmin, siis toi valo ei vaan pysy päällä. Mä siis kävin laittamassa sen päälle ja se on vaan niin, että joo, en pysy päällä, joten antaa olla sitten pois. Ei siinä sitten, ei pakoteta olemaan päällä. Mutta siis hän, siis tämä mun ystävä, joka teki nämä vihreät villasukat, niin hän teki myöskin mulle aikoinaan tossa, mitä, vuosi sitten, 1,5 vuotta sitten, niin teki semmoset, siis samanlaiset tämmöset pitkät, niin vaaleanpunaiset. Ja mä niistä olin sitten, että ai että ne on ihanat! Ja koska siis mähän en osaa, mitä nää on, virkata, kutoa,
jotakin. Siis en osaa tehdä siis villasukkia. Voin myöntää tämän ihan kunnolla. Minä en koskaan esimerkiksi tehnyt villasukkia käsityötaidon tunneilla. Että tein kaikkea muuta, mutta en siis villasukkia. Enkä mä kyllä muista, että me oltaisiin edes villasukkia koskaan tehty. Enää mä muista. Voi olla, että on tehty ja mä oon ollut vaan ikään, että minä en tee. En osaa. Tai ehkä mä oon tehnyt ja en vaan muista. Koska mä siis muistan tosi huonosti mun nuoruudesta ja lapsuudesta asioita. Että näin. Mutta niin hän siis teki mulle ne vaaleanpunaiset villasukat. Ja ne oli tosi ihanat ja mä hänelle hehkutinkin, että ne on ihanat. Kun siis mä tykkään, siis talvella varsinkin, tykkään käyttää tosi paljon villasukkia. Ja kerrankin mulle siis, että hän teki mulle siis pitkät villasukat ja ne pysyi pystyssä. Siis niinku, että kun yleensä jos mulla on ollut pitkiä sukkia, niin ne kaikki niinku menee nilkkaan, krymppyyn. Tiettekö, krymppy siis menee niinku ryttyyn sinne nilkkaan. Krymppy. Onkohan se sitten joku porin murren juttu, en tiedä. Mut siis, että joo, menee krymppyyn ja sit se ei oo enää kivaa. Mutta nämä villasukat, siis ne vaaleanpunaiset pysyi niinku ylhäällä. Ja no näistä mä nyt en sillä tavalla tiedä, olen toki sovittanut ja käyttänyt yhtenä iltana, mutta ja ainakaan siinä siis ei siis, tiettekö, mennyt krymppyyn millään tavalla. Että toiveissa on, että ne myöskin pysyy, mutta joo, luultavasti pysyy, koska ne silloin tosiaan ekan illan aikanakin pysyy ihan hyvin. Että yöllä sitten olin toki potkinut ne pois jaloista, joten, mutta siis ihanat. Ja oikein tämmöset niinku keväiset, jaha nyt. Valo tuli takas. Älkää kysykö, en tiedä. Varmaan joku mukaan toista vaan väärin laitettu toi nappi. Jotakin. Mut kuitenkin, niin kattokaa ne miten söpöt. Siis arvostan siis tälleen vanhana, nelikymppisenä ja siis jo aikaisemminkin, niin arvostan siis villasukkia. Ja anteeksi. Ja siis heidän tekijöitänsä, että en voi kiittää niin paljon mun ystävääni, kun hän siis, hänellä on siis neuloosi, hän tykkää neuloa. Ja siis, en mä tiedä, siis osaan arvostaa siis tämmösiä, siis villasukkia yli kaiken, tälleen vanhempana. Nyt kun jollakin tavalla niitä kaipaa. Toki siis mulla siis kuumenee jalat tietenkin yön aikana, että joudun ottamaan aina villasukat pois, mutta siinä aina alussa tuntuu, että mulla on jalat kauhean kylmät. En mä tiedä, näettekö, mutta valo meni taas. Valo meni päälle, valo meni pois, valo meni päälle, valo meni pois. Paa! Olisi varmaan parempi, kun mä käyn heittämässä sen kiinni, mutta olkoon siinä, olkoon meillä diskovalo. Joo, mut siis ihanat villasukat. Että osaan arvostaa, kun en itse osaa näitä tämmöisiä tehdä. Oikeesti valo. Joo. Sitten hei, mä tossa olen tehnyt tutkimusta mun vaatekaapissa, että mitä mä haluan pistää, niinku, tuntuu siltä, että mä aivastan kohta. Mut siis olen tehnyt tutkimusta mun vaatekaapissa, että mitä mä haluan pistää pois ja se mitä ei. Niin olen nyt sitten tullut päätökseen. Toki siis tämän te olette jo nähneetkin, mutta siis tämä, ihana. Tai tää ei oo muuten edes Ulla Popke, mutta tää on siis mikä tää on? Studio Untold 54. Niin vähän varovasti ottaa tosta noin, mutta siis tämä, ihana. Mikä tää on? Paljettimekko pitkillä hihoilla. Siis oikeesti pitkä hihoilla, ja kattokaa nyt milloin tää kimmeltää. Siis juu, ihana. Siis mähän tykästyn siis kaikkiin tämmösiin kimalteleviin. Enhän mä tämmöisellä valitettavasti tee yhtään mitään. Niin ihastun tämmöisiin, koska kimaltaa ja näin. Koska mä olen harakka, mä kiinnitän aina huomion, kun jossain joku kimaltaa. Niin mä olen, mikä kimaltaa? Saanko mä sen? Ja näin poispäin, koska mä olen siis harakka. Sen takia mä varmaan Hennan kaverikin ole ja ole aina sillä, kun hänen korupajalas, kun mä kattelen niitä kimaltelevia timantteisia sillä silmät kierroon. Joo, mut siis olen tullut siihen tulokseen, että pistän tämän eteenpäin, koska siis ei, en mä tuu käyttäneet sitä, en mä käy missään pilettämässä ja näin poispäin, että tästä
saa joku itsellesi tosi kivan bilepaidan. Ja voin sanoa, että täällä on siis... millä mä nyt näytän? Täällä on siis alusmekko täällä alla. Ja tässä kun on paljetteja, ja ne tulee tähän kaulan kohdalle, niin ainakaan itse en kokenut, kun olen käyttänyt tätä, että se olisi mitenkään, siis että ne paljetit ei raapinut mun ihoani. Et kun mä olen käyttänyt joskus semmoisia paljettipuseroita, missä se on siis raapinut, mutta tässä ei raapinut. Et mä en tiedä, onko se sitten jotenkin... Niin, no tässä on tällainen, jos katsoo tästä oikein läheltä, niin siinähän on siis, että noi paljetit ei siis tule lähelle tota reunaa. Pistetään toi nyt varovasti tänne sivuun. Ja sit seuraava, no, mitä mä ajattelin, että mä pistän eteenpäin, on tää juhlamekko. Tää on Ellokselta. Tämmönen pinkki. Scuba-kangasta. Tässä nyt ei näy muuten tämän oikee värisävy. Ainakin nyt kun mä katson tosta siis kameran pikkunäytöltä. Niin tää näyttää siis, milloin mä sanon, vaaleammalta, mutta tää on siis tummempi tää sävy. Että niinku näyttää melkein, että olisi sama sävy mun mekkoni kanssa, mutta ei ole. Mut siis tämä ajattelin, että pistän eteenpäin. Ja tää on siis tämmöstä paksua skupakangasta. Ja tää on tosiaan Ellokselta 5456. Että tää on itselle vähän reilu. Niin tota, että se kannattaa ottaa huomioon, että jos oot kiinnostunut, niin että vähän tota mittakaavaa, siis että jos sä olet aikaisemmin Ellokselta ostanut 545 kokoa, niin tää on vähän reilumpi. Että melkein se on se 5658. Se vähän ehkä riippuu omasta vartalon muodosta, mutta ainakin itsellä niin kuin toi rintojen kohta oli siis isohko. Ja kun miettii mua, niin mulla ei todellakaan mitkään pienet rinnat ole, mulla on isot rinnat. Mut et, tämän pistän eteenpäin. Et mun on pakko pistää nyt tuolta kaapista vaatetta pois, koska niinku, siis mitä siellä niinku turhaa tiettyjä vaatteita tosiaan, niin siis säilyttää, mitä ei tule käyttäneeksi ja näin poispäin. Mitäs täällä on lämmin? 23. Ihan jees. Ja sitten mä haluan esitellä teille yhdet jutut. Pieni hetki vähän tällainen, niin ette näe mitä mä teen. Et todellakaan näe. Aika toivon, niin miksi mulla rupesi nenä valuttaa? Onpas tämä nyt ihmeellistä. Mut joo, että tota... Tässä mä nyt olen... tuntuu taas oudolta pitää näitä. Joo. Mut siis, mä joudun hommaamaan itselleni näyttöpäätelasit. Et mulla oli siis vanhoissa laseissa oli just se sama... sanoin nyt se miinuslukema, mitä mulle optikko suositteli, että käytän näitä tämmösiä siis silmälaseja, kun olet tietokoneella. Ja mä olin vaan, että okei, mulla on vanhat lasit tämmöset, siis niissä miinuksissa, mitä tää optikko suositteli. Mutta sitten vielä, kun olin unohtanut, että niissä onkin semmonen lämpöongelma, siis niihin on tullut lämpövaurio, siis niihin mun vanhoihin laseihin. Niin tota, niin mä sitten loppupeleissä menin ja tilasin niiden vanhojen linssien lukemilla, niin nämä linssit. Niin näitä mun pitää nyt sitten pitää, kun... Kuulostipa taas hassulta. Mut siis näitä mun pitää silloin, kun mä olen tietokoneella, koska siis mun silmät väsyvät, jos mä käytän noita mun vanhoja laseja. Nimittäin mulla oli siis tämmöstä ongelmaa, että jos mä olen ollut pitkään tuijottanut siis näyttöä, siis tietokoneen näyttöä pitkään, ja sitten kun mun pitäisi niinku katsoa kauemmas, niin minäpä en näe yhtään mitään, niin optikko sitten suositteli, että näyttöpäätä lasit, ja sitten niinku, että kun lähtee näytön ääreltä pois, niin vaihtaa sitten noihin, siis näihin mun vanhoihin laseihin takaisin. Lisäksi mä joudun käyttämään myöskin noita... Sanon nytten silmätippoja, siis kosteuttavia silmätippoja, koska mulla oli pikkaisen kuivat, en sano linssit, mutta siis silmät. Ja sen itse asiassa on huomannut nytten, kun sitä oikein on siis
huomioinut, niin huomaa, että milloin ne menee semmoisiksi väsyneiksi ja kuiviksi. Niin tota, joo. Että se on myös yksi niinku, tiettäkö, merkkipaalu siihen, että kun täytin 40, niin tuli krempat ja sitten nämä silmälasihommelit. Mutta siis, mä nyt tuun tällä niinku lähemmäs, niin täältä ne näyttää. Ihan kivat, eikö vaan? Mm-hmm. Näin. Moi. Mut joo, mut näin mä yleensä siis käytän vaan, kun mä olen siis koneen äärellä. Koska siis noilla mä en, siis kyllä mä niinku näen noilla, et ei sillä ole mitään. Mut sit kun mä katson niinku oikein niinku kauas, niin esimerkiksi jos miettii vaikka jotain katukylttiä, niin jos mä katson tästä näin katukylttiä, niin mikä on siis, mitä mä sanoisin, 5-6 metrin päässä, niin mä en saa noilla ihan täysin selvää, mut sit kun mä katson näillä, niin mä saan selvää, niin näin. Että tällaiset olen nyt sitten joutunut hommaamaan itselleni. Ja se on ollut ihan hyvä, että olen nyt sitten, olen nähnyt ympärilleni. Vihdoin ja viimein. Et silmät, että väsähtääkö ne nyt tässä näin enemmän tai vähemmän, niin sanoisin, että aika samoissa suurin piirtein on, että en ole sillä tavalla ainakaan niinku huomannut, että ne olisi niinku vähemmän väsyneet tai vähemmän kuivat. Mutta joka ilta, aamu ja ilta laitan siis näitä kosteutustippoja silmiin, että näkee vähän paremmin. Että näin, tämmösiä pikkujuttuja nyt tässä on tullut omaan elämään, että on tarvinnut toiset silmälasit. Et mulle muistaakseni jossain kohtaa kyllä sanottiin jostakin monitehoista, mutta en mä niihin monitehoihin ole niin kuin tällä hetkellä. Et mä nyt kokeilen näin noilla toisilla laseilla. Semmosta. No niin, eiköhän siinä olisi kuulkaa ihan riittävästi höpinää tälle päivälle. Olisiko? Eikö? Vieläkö haluaisitte lisää? Kauhean kun mulla... Ei nuvaiskaan, kohde vaan pelleille. Mut joo, siis eikö tässä nyt tämän ihmeempää vähän tämmöstä kotihöpinää tähän näin. Ulkona olisi 14 astetta, että nyt siinä varmaan suurin piirtein voisi tarjota menemään, koska tuossa oli vielä joku aika sitten niin 16 astetta, niin nyt olisi semmoinen niin sopiva hetki, niin vielä tiedättekö, vetää sata aurinkoenergiaa itteensä. En tiedä, mä olen ainakin huomannut, että nyt kun tässä on ollut tää viikko aurinkoa, niin mä olen huomannut, että mä olen pirteempi. Ja sit toisena miinuspuolena mä olen huomannut myöskin sen, että mä nukun vähemmän. En tiedä, onko se välttämättä kauhean hyvä asia, että mä nukun vähemmän. Siis mä herään siihen, kun 5 jälkeen rupeaa tulemaan valosaa ja mä en saa enää nukutuksi. Sinänsä ei haittaa, niin että voi nousta ylös, touhuta siinä jotakin ja ottaa vaikka muutaman tunnin päikkärit jossain kohtaa siinä, sitten kun rupeaa siltä tuntumaan, koska oma elämä nyt on semmoista, että se antaa tämmöiseen mahdollisuuden. Mut joo, eikä nyt tämä ihmeempää. Mä painun, lopetan tämän ja painun, en mä niinku sillä tee, että mä jätän tämän pyörimään ja painun tonne ulos ja unohdan teidät ihan kokonaan tähän näin. Toki voimme sillä tee. Morjes! Kuka meni ansa? Kuka luulee, että mä oikeasti jätän teidät tähän näin? Ei vaiskaan. En mä nyt niin tyly olisi, että mä nyt tollain vaan lopettaisin, eikä sanois yhtään mitään, niin kuin, että no niin, kiitti, moi, morjesta. Joo, okei, mut ei mitään. Siis kiitoksia, kun olitte mukana tässä videossa kuuntelemassa, kun minä höpöttelin. Ja touhusitte luultavasti siellä ruudun toisella puolella kanssa jotakin mukavaa. Toivon mukaan mukavaa. En mä ainakaan haluaisi, että mitään pahaa ja kamalaa siellä tekisitte. Että mukavaa touhua varmasti siellä ruudutusella puolella. Mutta joo, kiitoksia kun olitte mukana ja nähdään ensi videon parissa. Se olisi moi moi!